Eli nyt olisi Riejun käynnistyspolkimen asennus. Jos teillä tekee tuon kopaanoton jälkeen tämmönen ääni, niin täältä on jousi väärässä asennossa. Se niinku pallauttaa tuohon asti, mutta silti se jää vähän tuonne. Katsotaan miten se korjataan. Eli öljyt joudutaan valuttaa ja nesteet. Nyt otetaan moottorikoppa auki. Me varmaan saadaan korjattua tuo käynnistyspoli ilman, että otetaan öljypumppua irti. Ja pitää meidän tuo poli ottaa. Käynnistyspolkinen ratas ja jousi. Niin tämä ratas. Nyt otetaan tähän tämmönen veto. Tämä ratas menee tähän asentoon. Sitten se vetään tällain tuohon asentoon. Tuohon asentoon tuo pultti painaa sen sitten oikein. Nyt se on siellä. Nythän me muokataan tämä käynnistyspoli semmoiseksi kun halutaan, semmoisen paikkaan. Tuossa on hyvä, se menee tuonne alle piiloon. Ja on vallatusvoima. Castrol MTX 1040. Sitä menee noin 6,5-700 millilitraa. Niin kauan, että tuosta tulee ulos. Joo, nyt kun se on laskeutunut, niin käytetään vähän näin suorassa. Ei tuu vielä mitään. Eli 7,5 milliä ainakin. Ja nyt tulee loppua. Eli se on hyvä sillä. Sitten jäähdytin nesteet sisään. 50-50. Vähän voi painella alavesiletkusta ja ylävesiletkusta. Rupes hörsi. Nyt sitä voidaan testata. Ei kuulu ääniä. Kyllä pysyy. Siellä pysyy nyt. Hyvin.